Morjes, morjes! Mun nimi on Teemu ja tää kanava on tietysti Lonelle Urbaniksi. Tämänkertaisella videolla te pääsette meikäläisen mukana ihmettelemään tuota takana näkyvää Leppilahden monttua. Ja tämähän monttu sijaitsee Lapualla, ainakin Google Mapsin mukaan se väitti kovasti, että oltais tällaisessa tasapäitten kylässä. Mut ei siitä tasapääsyydestä enempää. Mutta kuitenkin niin tähän monttu on mun mielestä aika hyvällä paikkaa. Tässä on paljon asutusta ympärillä. Et sen puolesta ihmetyttää, että miten tää on näin huonolla hoidolla. Onko tää kaupungin, kunnan vai jonkun muun hoitama. Että kyllä pikkusen huolenpitoa tarvitsisi. Tässä voisi olla käydä vaikka kuinka paljon porukkaa. Mutta ei kai siinä sen kummempaa lätinä, että mä menen ihmettelemään tuonne, että kuinka kylmää vettä siellä on. Onneksi tuli varustauduttu, eli puin tänne ursuitin, ei kun merihevosen alle vähän lämpöisempää vaatetta, että tarkenoo. Ja muistin vetää tuon vetoketjunkin kiinni, kun yhdellä videolla mä unohdin sen vetää ylähän asti, niin sieltähän tuli vesi sisään. Mutta ei siinä sen kummempaa lätinä, että minä rupian pukemaan noita hanskoja sun muita vermeitä ja enkä lätise se enempää. Vedetään hanskat käteen näin. Näin. Ja hiippari päälle, ei kun piippari. Noi ikkä. On kyllä todella kirkasta vettä, mutta vähän haisee pahalle, että en tiedä, olisiko siinä syy, että täällä ei kovin paljon uimamaistereita käy. Mikäs siellä on? Mihin se meni? Onpas kova ja kirkas ääni. Sainkohan mä sen? En tiedä. Kattokaappa, saihan mä sen. Mikä tämä on? Mikä ihme? Aika erikoinen härpäke. Laitan se tuonne jemmapiin. Olisiko henkseleistä? Siellä se on. Onhan tää kirkasta vettä tosiaan, mutta äkkiä se likaantuu, kun täällä siinä se on pinnas heti. Tollanen. Mikä ihme tämä on? Kertokaapa nyt. Onko tää joku avaa vai? Erittäin outo härpäke. Peitellään monttu noin. Nyt oli outo härpäke. Siinä huutaa heti
heti vieressä. Aika tämmönen lipoinen tämä pohja on kyllä. Ja kattokaa kuinka kakkane. Likasta pohja, ei. Mitä siellä nyt on? Vai tiputinko mä sen? Täältähän löytyy mutteri. Mutteri! Onko täällä... Tää näyttää niinku tänne olisi joku räjähtänyt. Huhhuh, kaikkee kans. Onkohan siinä toinen ruuvi tos kohta? Toinen ruuvi. Rahaa tänne ei ole varmaan kenelläkään päässyt putua. Ja justiin kun meni sanomaan. Kattokaa. 20 senttiä. Eestimaan kolikko vielä. Epäilyttävän näköistä kakkaa tuolta pohjasta pintaan. Tai en tiedä onko se kakkaa vai jotain märäntyvää tavaraa se kumminkin on, kun se haisee. Ja nousiko eka? Peräti taas. Mikä siellä on? Pian nähdään. Mä en ollut, että täällä olisi ollut rahaa, mutta... Täältä löytyi tämmönen tavallista isompi ongenkoukku. Elikkä onko täällä näin mahdottomia kaloja täällä Montus, että... Sen takia tänne kukaan ei uskalla mennä uimaan, kun ne syö uimareita. Nyt rupes pelottamaan. Hui! Miten sitä säikähtää tuota ääntä? Se voi johtua siitä, että kun tässä on ollut aika hiljaisia hetkiä välillä täällä kahalates. Ei ole tullut piipin piippiä ja sitten yhtäkkiä tulee tommonen karjasu, niin se säikäyttää. Ja nousiko ekalla? Tais nousta. Joo, ei piippaa enää. Katsotaan mitä sieltä löytyy. Täältä löytyy tällainen. Hanipöölle uusi tämmönen hiussologi. Kylläpä se on muuten onnellinen, kun se saa tämän. Löytyis vielä toinen, niin olisi kaksi sitten. Thank you.
Ja tuo ihan selvästi viimeisen löydön ääni. Viimeinen löytö odottaa siellä. Onkohan se kultainen sormus? Se olisi aika hyvä lopetus tälle reissulle. Löytää kultasormus. Hei! Mutta täällä on niin kirkasta vettä, että siinä voi läkkiä se selitys, että miksei täältä kovin paljon löydy, että täällä näkee kirkkaalla päivällä pohjaa niitä heilahtaa. Mitä se mukaan antoi mulle? Kattokaapa, se ei se ollutkaan. Mä luulin, että sieltä tuli rihkamaa, mutta mitähän tämä on jotain? Tuskin tää taitaa olla hopiaa, tämmönen kaulakoru. Ei kaulakoru, kun korvakoru näyttää oleva. Se on ihan hieno löytö. Laitetaan se pussukka. Ja mennään pitämään loppulätinät. Loppulätinät. Jos ei tässä matkalla vielä tuu jotakin vasta. Tuskinpa. Täällä on varmaan aikoinaan se ollut mahtava uimapaikka, kun on nähnyt pohoja. Ja näkee nykyäänkin. Kyllä! Sinne kiinni ja tuo vinkujahden kiinni. Huhhuh. Se olisi niinku loppulätinöiden paikka. Ehkä tuli odotettua liikoja tälle paikalle. Ajattelin, että täältä olisi löytynyt markka-ajan rahaakin, vaikka kuinka paljon, mutta ei ainuttakaan. Pari eurokolikkoa, josta toi korvakoru, niin siinä oli tämän paikan parhaat annit. Sitä justiin tuossa jossain vaiheessa pähkäilinkin, että täällä on varmaan niin kirkasta tää vesi, että täällä on nähnyt hyvin pohojaa. Eli kirkasta vettä ja kova pohoja, niin ei sinne kovin äkkiä uppuakaan, jos jotakin tippuu. Ja äkkiä, kun se sieltä joku kattelee hyvässä auringonvalossa, kiiltää silmää kultasarukset sun muuta, niin helppo sieltä norkkia, eikö sorkkia. Mutta ei tässä kai sen kummempaa lätinä, että tällä kertaa tosiaan jatketaan lätinä. Puku piti hyvin vettä, ei kastunut, eikä tullut kylmäkään, kun mä vähän puin tänne alle. Paremmin vaatetta. Ja huomattavasti nopeampi pukia tämä on päälle kuin se vanha märkäpuku. Mä pystyn käymään vaikka 10 paikkaa nopeaa tämän kanssa, että autoon mennä riisun pois, ajan seuraavan paikkaan ja päälle. Se on minuutin homma pois ja päältä. Mutta ei siinä sen kummempaa lätinä, että mä kerään kamat kasaan ja lähden seuraavaa monttua tonkin. Se on morjens ja nähdään seuraavalla vireellä.